Moi! Nyt tulis kahvivinkki. Halpaa. Tätä mä juon monesti. Tää on halpaa. 1,69. Ja siis ei tää nyt mitään pahaa oo. Kyllä tätä juo. Mut onhan toi totta kai siis kalliimpi on parempaa. Mutta jos juo tätä koko ajan, niin siihen niinku jotenkin niinku turtuu. Tai sillä ei se ole sitten enää sen arvosta. Niinku, se on tuhlaus. Se on jotenkin porvari. Niinku. Eli juo eka tätä tai jotain halpaa. Sitten pari kuppia taas tätä. Sitten taas juot jonkun aikaa tätä vaikka viikon. Tai en mä tiedä kuinka, mutta jonkun aikaa juot eka halpaa, sitten vaihdat, kun juot ekan kupin tätä sen jälkeen, niin jumalaut se on hyvää. Se on niinku, siinä se maku vasta tulee esiin, tai et, kuinka, et se on parempaa. Mut sit, niin, sit jo melkein, sit toisen kerran kun juo, niin sit se ei sitä enää huomaakaan, että se on hyvää. Mut se, niin, siinä on se ongelma, kun avaa kaksi pakettia, niin sitten ne ehtii, että haluuks kahta pakettia avaa samaan aikaan. Mut joo, tämmönen koffee vinkki.